Very good evening, dearest friends. Oikein hyvää iltaa, rakkaat ystävät, and warmly welcome into our sacred Pentagram full moon approach into Aries. Ja sydämellisesti tervetuloa tähän Pyhän Pentagrammin täyden kuun lähestymiseen, oinaan lähestymiseen. Now we have been already rehearsing some few years and trying to understand what are these approaches, sacred approaches to the divinity, which is about how we are working with the hierarchy during these full moon times. Ja me olemme muutaman vuoden nyt harjoitelleet tätä, millä lailla työskentelemme yhteistyössä hierarkian kanssa täyden kuun aikoina. Hopefully now we are getting some faint idea about it. Toivottavasti meillä nyt on jonkunlainen hämärä kuva siitä, mitä se voisi olla. That time, especially what we are now living on earth, is very, very important moment. Nyt tämä hetki, mitä me elämme ihmiskunnassa, on erittäin, erittäin tärkeä. And when we think about Aries, the sign of beginnings, ja kun ajattelemme oinasta, joka on kaikkien alkujen merkki, this is even more important. And then there are few things which are now happening in the cosmos, in our little universe, what we are going to also contemplate, what they might mean. Ja myöskin on muutamia asioita kosmisesti, jotka tapahtuvat, ja voimme pohdiskella, mitä ne tarkoittavat. But first, when we think about down to earth, here we have this challenge now of the virus. Ja kun ajattelemme se, mitä täällä alhaalla tapahtuu, niin meillä todellakin on tuo iso haaste, virus. We have had several programs already. Meillä on ollut jo muutamia nettilähetyksiä, and we have been gathering together and we have tried to have an impact as well as a group. Olemme kokoontuneet yhteen ja meillä on ollut tarkoitus, että saamme tuon ryhmävaikutuksen aikaan. So we all need to work everywhere the best we can. Meidän kaikkien tulee nyt työskennellä parhaamme mukaan. Meditate a lot, and when we think about this, that we are closed almost in every country we know, we are closed into our homes, and it is like that the human governments or human governments are forcing us, not forcing, but kind of forcing, to go within. On ikään kuin ihmisvaltiot ja ihmishallitukset säätävät meille, että meidän tulee kääntyä sisäänpäin. So this is in one sense unusual. Of course it is the virus which is making us to act so, but at the moment it's not any world war which is forcing us to act. It is this kind of war between the earlier solar system and this solar system about the patterns which are needing to be changed on our planet, in humanity, and into the body sense, into the vibrational states in our bodies. Ja nyt tuo taistelu, mikä on ikään kuin ei ole maailmansotaa, vaan on taistelu ulkoapäin siinä mielessä, mikä on aikaisemman aurinkokunnan ja tämän aurinkokunnan tarkoituksessa, mikä liittyy meidän kehoihimme ja kehovärähtelyihin ja millä lailla sitä muunnetaan. So this forced to be now separated in the ways of humanity is functioning is something that everyone, everywhere, millions of people now are
somewhat trying to see into the future, into the ways where we are going to. This virus is forcing us to look into something which is unknown and what we could say that it is new. Tämä virus ikään kuin pakottaa meidät katsomaan nyt sisälle päin enemmän ja tulevaisuuteen ja mikä se uusi on sitten, vaikka se on meille tuntematonta. Now it is very much seen that the economic systems are going to suffer. Se on hyvin tiedettyä, että ekonomiset systeemit tulevat kärsimään. And already humanity has been taking a new step into the really this communication between the internet has been took again a new huge leap, and this communication in different ways is something what is under Mercury, which is the ruler, esoteric ruler of Aries, and that's why we have to look upon that what this communication actually is going to be during the Aries month. What this new impulse might be given to us. Meidän tulee katsoa nyt tämän Oinaan kuukauden aikana, koska Merkurius on tuo esoterinen hallitsija. Mitä tämä kaikki tarkoittaa nyt, millä lailla ihmiskunta ottaa uutta kommunikaatiosuuntaa. And we remember now that Aries, because it is the sign and the symbol for the new beginnings, and in that sense for the initiatory impulses. So we have to now look what is that what is impulsed into the new ways, the seeds which are now dropping into the human consciousness. And we are now interested about that the good things, the divine things, these things which are meant to the betterment for the whole humanity. Ja meidän tulee nyt katsoa kaikkea sitä, mikä uusi, tällaiset uudet alut nyt saavat alkunsa, koska Oinas on se alun saattaja. And now when we are going to have this full moon in few days, it's going to be very, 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 very important for all of us. Ja tämä täysikuu tulee olemaan todella, todella, todella tärkeä meille kaikille. We are having possibility now to implement something totally from the group sense. If we manage to be unified, we are able to make a change in the world. And that is a fact. This is not only hopeful thinking, but this is a fact. Ja jos me nyt todella ymmärrämme ja kykenemme käyttämään tätä Oinaan energiaa, niin me pystymme lähettämään uudenlaisen impulssin maailmaan, ja se on tosiasia eikä vaan toivomusasia. So that's why we are not talking anything more about these technical things and academic things about Aries. Michael is going to have tomorrow, I think it is 9:15, we will look in the end what is the time when Michael is having the pre-full moon webinar, and you will hear all kinds of aspects about the Aries, what Aries is. But in this today we are only looking upon this, what is this new. Mutta me katsomme ainoastaan tässä meidän lähetyksessämme, että se mikä on ainoastaan uutta. So in that sense we remember that I come forth and from the plane of mind I rule. Minä tulen esiin ja mielen tasolta hallitsen. So Aries is giving us support. If we are able to create the alignment with the divine, with the soul, then Aries is going to help us
because through Aries also goes the 7th ray, so Aries will help us to manifest that. And Aries is the first ray, which is about will and power. So we all ought to now really, really generate our willpowers and then use this possibility, this seed which is planted, this new, what can be now grown out of the stabilized and crystallized energies. The new has always, when we think about the power of the soul or the divine, it has always more power than the matter can hold. So the spirit will always break through. But are we able now in the group really work with these energies the way that we can break through? We have only these few years of the Forerunner, and we absolutely have the possibility, if we want, to bring something which is in the mind of God. Meillä on todellakin mahdollisuus näiden viimeisten edelläkävijöiden vuosien aikana tuoda jotakin uutta esille. Onko se nyt niin, että me kykenemme, ja se on todella mahdollista, että kykenemme nuo konkreettiset ja kristallisoituneet ajatusmuodot tai materialismin rikkomaan. So if we keep these in our minds and really contemplate during the days, these sacred days of the full moon, and this is also the sacred week, Holy Week of Easter, and that's in that sense the full moon is very important, that it is placed now in the Holy Week itself. Ja nyt kun tuo täysikuu sattuu todellakin pyhälle viikolle, pääsiäisviikolle, meidän on hyvä pohdiskella näitä asioita. The more we can turn within, the better. Mitä enemmän pystymme kääntymään sisäänpäin, sen parempi. So let us now, for a few seconds, just go within and prepare our minds in the group sense into our work. Ja nyt käännymme tietoisesti sisäänpäin, virittäydymme ryhmään. Dominus vere
Let us align with our sisters and brothers around the world. And wherever you are on the planet, place an indigo blue rose in that place. Missä tahansa nyt oletkin Suomen kamaralla, aseta sinne indikon sininen ruusu. As the sign, the symbol for the awakening soul. Heräävän sielun symboliksi. As the symbol of the awakening and descending Christ consciousness, symboliksi Kristustietoisuuden heräämiselle ja sen laskeutumiselle. We are aware that we are connected, linked with each other by love. Tiedostamme, että olemme toinen toisiimme linkkiytyneitä rakkauden kautta. Understanding that humanity needs first the mother, in that sense what mother is, how mother nurtures and brings love. We know that Virgo at this time is the sign through which the most over and the most powerfully the second ray is pouring in. Me olemme tietoisia siitä, että ihmiskunta tarvitsee ensin äidin, sen ravitsevaa läheisyyttä ja kuten neitsyt, jonka kautta virtaa voimallisimmin tässä ajassa rakkauden säde. May this blue rose also indicate the power of life. Symbolokoon myös sininen ruusu, elämän voimaa. The spring, which is about the Aries, which will bring the spring and the energies of resurrection. Oinas, joka tuo kevään ja ylösnousemuksen energiat. Whatever the humanity is going through at this moment, the death is also behind the corners. Kuolema on myöskin oven takana. That whole idea in Aries is about the death and resurrection. In that sense, working with the Pisces energies. Ja myös oinaiseen kuuluu tuo kuolema ja ylösnousemus, vaikkakin ne myöskin liittyvät kalojen energioihin. But when we think about humanity as a whole, humanity is going through deaths. Ihmiskunta menee läpi kuolemia, but also the great transformation, mutta myöskin suuren transformaation. So link with your triangle work and with your plural triangles. Linkkidy nyt omaan kolmiotyösi ja kolmioisi ja myöskin sinisen ruusun kolmioon. Visualizing the Christ in the center ja nähden Kristuksen ryhmän keskellä. We activate our triangle work. Thus it is known that the great three Buddhas of activity can energize the triangle work in the
times of emergencies. Ja tiedostamme, kuinka aktiivisuuden buddhat pystyvät aktivoimaan kolmiotyötä suojelutarkoituksessa hätätilan vallitessa. And we are aware how we are all building on the mental plane the chalice of Christ consciousness. Tiedostamme, kuinka rakennamme mentaaliselle tasolle Kristustietoisuuden maljaa. And this chalice is going to be offered to Christ in the end of the year 25. Ja tuo malja annetaan Kristukselle vuoden 2025 lopussa. And we are aware that when we sound our sacred names, we consciously build the chalice. Olemme tietoisia, että kun lausumme pyhän nimemme, me tietoisesti rakennamme tuota tietoisuuden maljaa. Thus the name is a quality, sillä tuo nimi on laatu. One of the 108 virtues, yksi 108 hyveestä. And this relates us into the heaven, ja tuo vie meidät taivaalle, into the great sacred pentagram pattern that Venus is forming with planet Earth and the Sun. Ja tuo viisisakarainen tähti, joka muodostuu Venuksen, maan ja auringon suhteessa. And which is perfected in 8 years. Ja joka täydellistyy 8 vuoden sisällä. 8 is number of eternity. 8 on ikuisuuden numero. It is the number of the Christ. Se on myöskin Kristuksen luku. And very interestingly, it is related us to the sun. Ja se myös liittää meidät mielenkiintoisesti aurinkoon. The old Egyptians looked that there are 8 rays of the sun. Vanhat egyptiläiset sanoivat, että on olemassa 8 auringon sädettä. And also we remember what Buddha was teaching, this eightfold wheel, ja mitä Buddha opetti meille 8-osaisesta polusta. 8 is thus very, very sacred number. 8 on siinä mielessä hyvin pyhä luku. And also we have to remember that the sign for humanity is Scorpio, which is the 8th sign. Ja myöskin muistamme Skorpionin, joka on 8. merkki, ihmiskunnan merkki. So visualize now the indigo star, 5-pointed star, shining above the group. Näe nyt 5-sakarainen indikon sininen tähti, joka säteilee ryhmän yläpuolella. In the center appears the blue rose, indigo blue rose, ja sen
keskelle ilmestyy indikon sininen pyhä ruusu. Remember that how Mary is, one of the names of Mary is mystical rose. Muistamme kuinka Marian yksi nimistä on mystinen ruusu, to which we have been given the mystery rose, jolle me olemme antaneet nimen mysteeriruusu. And thus the rose is mysterious for all of us. Ja niin ruusu on meille kaikille mysteerinen. Telling about the life of the soul, kertoen sielun elämästä. Now look deeply into the indigo rose. Katson nyt syvästi indikon siniseen ruusuun. And see how it is transforming itself into the indigo blue disk. Ja näe kuinka se muuntaa itsensä indikon siniseksi kiekoksi. The secret door within and into. Tuo salainen ovi sisäisyydessä ja joka johtaa sisään. The name for Tanat Hanyaki is for this month. Tuo nimi Tanada Nyaki on tälle kuukaudelle. And by sounding it, open this indigo mystery door. Kun lausut tuota nimeä, avaat tuo indikon sininen mysteerinen ovi. Into the new beginnings, uusiin alkuihin, into the new way, täysin uusiin tapoihin. And we now sound 108 times the name, our sacred name and Tanatha Nyaki. Lausumme 108 kertaa pyhän nimemme ja Tanatha Nyaki. The name means bestower of wealth and food grains. Ja tuo nimi on rikkauksien ja ruoan jyvien antaja. And we understand now the grain as the seed for all real food, the real nutrition from above, which is giving now spiritual nutrition to everybody who now wants to turn towards the higher road. Ja nyt antakoon tuo jyvien antaja, ruoan jyvien antaja meille nyt suunnan kaikkeen siihen sisäisyyteen ja pyhyyteen, jos me vain haluamme nyt sen ottaa itsellemme. 108 times. Maya Vishwa
And at the same time, I want to take a time for gratitude for our beautiful sister Maria Mikhailas, who has been painting this Lakshmi. Ja samalla kiitän meidän siskoamme Maria Mikhailasia, joka on maalannut tämän Lakshmi-kuvan. And that brings for me to appreciate really all this talent that we have in this group. Ja samalla haluan osoittaa kiitollisuuden mielen kaikille meidän jäsenillemme, joilla meillä on paljon taitoa tässä ryhmässä. So now we think that what is going on there a little bit, that is a little bit over exact ways, but still a few days ago there were Venus going over the Pleiades. Muutama päivä sitten Venus meni Pleiadien yli. And why I wanted to point this out is that when we think this situation on Earth, and we think what all Pleiades means, ja kun ajattelemme sitä, mitä kaikkia Pleiadit tarkoittavat, it is the mother force. Se on tuo äiti voima, which is related to the third aspect, joka tietysti liittyy kolmanteen aspektiin. And let us listen something what is fitting into this time as well. And maybe this is from the old commentary. Ehkä tämä on vanhasta kommentaarista. This is very alchemical and also very abstract, but just let these words go into your consciousness and invoke from you the soul. Ja antakoon nämä sielut meille, nämä sanat nyt meille impulssin niin, että ne kutsuvat sielua. Tämä on melko abstraktia ja mysteeritekstiä. The seven mothers blend their light and make it six, referring to the lost Pleiad, added by Alice Bailey. 7 äitiä sekoittaa valonsa ja tekee siitä 6, joka viittaa kadonneeseen Pleiadiin. And yet the 7 still are there, ja kuitenkin 7 on edelleen siellä. Their light is different from the other lights. Heidän valonsa on erilainen kuin muut valot. This light evokes response from that which shouts aloud. Tämä valo herättää vastauksen siitä, joka huutaa ääneen. I am the densest point of all the concrete world. Olen kaiken konkreettisen maailman tihein kohta. Referring to Capricorn, viitaten Kauriiseen. I am a tomb. Minä olen hauta. I also am the womb. Ja olen myöskin kohtu. I am the rock which sinks itself into the deep of matter. Olen kallio, joka upottaa itsensä aineen syvyyteen. I am the mountain top on which the sun is born, on which the sun is seen, and that which catches the first rays of light. Olen vuoren huippu, jolla poika syntyy, ja jossa aurinko nähdään ja joka saa ensimmäiset valonsäteet. To me a messenger comes forth and says, minulle tulee sanansaattaja ja sanoo. This refers to the Mercury and the activity of Mercury at this time
Aries has Mercury as its esoteric ruler. Ja tämä viittaa Merkuriukseen, joka on oinaan esoterinen hallitsija. The day spring from on high is on the way, sent by the father to the mother. Päivän alku korkeuksista on matkalla, isän lähettämänä äidille. That is very mysterious, isn't it? And if we think about that how Pleiades are related to the seven rishis, the great bear, which is the father aspect. So what was now transmitted through Venus at this time? Mitä nyt Venuksen kautta lähti liikkeelle, kun Venus kulki Pleiadien ohi, ja jotka liittyvät isään, isoon karhuun? The father aspect is the great bear. Upon his way unto this nether star we call the earth, he stopped at a bright sun, where shines the light of love, and there received the accolade of love. Hänen matkallaan kohti tätä alatähteä, jota maapalloksi kutsumme, hän pysähtyi kirkkaassa auringossa, jossa paistaa rakkauden valo, ja siellä vastaanotti rakkauden tunnustuksen. So thus he brings bright gift to man. Joten siten hän tuo ihmiselle kirkkaita lahjoja. For he is man himself, and from these three man takes a nature which is his today. Sillä koska hän on ihminen itse ja näistä kolmesta ja ihminen muodostaa luonteen, joka on hänen nykyään. Son of the mother, born from the tomb and showing after bright the light, which he has taken from them all. Äidin poika, syntynyt haudasta, ja osoittaa syntymän jälkeen valon, jonka hän ottanut heiltä kaikilta. Can we think about this process in Easter? That is something which is going on behind the scenes, that we can all take a new type of light, that we will be born from the tomb and show that brighter light, niin että synnymme haudasta ja osoitamme tuon kirkkaamman valon. Son of the mother, äidin poika. We all are sons and daughters of the mother. Me kaikki olemme äidin poikia ja tyttäriä. Then another thing is happening. There is nearing a comet, which is maybe it is seen already. Otti on tulossa suuri kometta. Ehkä se näkyykin jo. It is said that it is it's enormous. It is 5 times the size of Jupiter. Se on 5 kertaa Jupiterin kokoinen. And it was, and this is also very interesting, it was discovered the same day when the new group of observers week ended, 28th of December, in the area of Ursa Major, in the area of the Father. Ja tämä on mielenkiintoista, milloin se löytyi, oli 28. päivä joulukuuta, johonka loppui uusi maailmanpalvelijoiden viikko. Ja tuo löydettiin ison karhun
alueelta. Those comets are said to be always messengers in the solar system. Nämä kometat, niitä sanotaan, että ne on aina aurinkokunnan viestin tuojia. The messenger is Mercury. Viestin tuoja on Merkurius. And we were also reading this. To me a messenger comes forth and says, the day spring from on high is on the way, sent by the Father to the Mother. Minulle tulee sanansaattaja ja sanoo, päivän alku korkeuksista on matkalla, isän lähettämänä äidille. Do you think that we should be trying to align with this high message which is now coming? Luuletteko, että meidän tulisi mietiskellä tuota ja olla avoimia tuolle viestille, joka on nyt tulossa? I think we should. I think we have to, via Mercury, be aligned with that huge comet which is now going towards the sun. Meidän tulee nytten virittäytyä tuohon komettaan, joka on menossa kohti aurinkoa. And it is said that it can be seen. It says, and if it doesn't break up, it will reach its closest point to the sun by the end of May. Sanotaan, että jos se ei säry, niin sen korkein tai läheisin piste aurinkoon on toukokuun lopussa. Very interesting, isn't it? So we will be alert to that and we will follow. So now we will take all this within and we will have few minutes silence to just contemplate all that what is now happening and also reflect to the past month. Have you been learning something? Ja myös samalla kun pidämme mielessä mitä kuulimme, niin katsomme edellistä kuukautta. Mitä me opimme? What are the most important teachings for us, learnings for us? Mikä on kaikista tärkein opetus meille? So let us have 3 minutes silence. Ja nyt 3 minuutin hiljaisuus.
Great invocation. From the point of light within the mind of God, let light stream forth into the minds of men. Let light descend on earth. From the point of love within the heart of God, let love stream forth into the hearts of men. May Christ return to earth. From the center where the will of God is known, let purpose guide the little wheels of men, the purpose which the masters know and serve. From the center which we call the race of men, let the plan of love and light work out, and may it seal the door where evil dwells. Let light and love and power restore the plan on earth. And let us bless our sisters and brothers. And let us say together, sanokaamme yhdessä. I bless you, my beloved sisters, the mothers of the Christ. Siunaan teidät, kallisarvoiset sisareni, Kristuksen äidit. I bless you, my beloved brothers, the protectors of the Christ. Siunaan teidät, kallisarvoiset veljeni, Kristuksen suojelijat. And let us open now consciously the door to the Holy Week. Ja nyt tietoisesti avatkaamme ovi pyhälle viikolle. Even though humanity seems to always walk a little bit aside, vaikka ihmiskunta vähän kävelee vierellä, comparing the planetary life, kun vertaamme planetaarista elämää, still the Christianity is now spending this time of the Easter. Ihmiskunta kuitenkin viettää nyt pääsiäisviikkoa, the Holy Week. And we have now one of those three important festivals for humanity at this time. Tähän aikaan kaikesta kolme tärkeää juhlaa, jota vietämme. The Easter, the Vesak, and then the festival of the Christ. Eli pääsiäinen, Vesak ja Kristuksen juhla. Again, we will look towards the future in that sense that these years are all the time shortening and shortening, or the number of them
Ja voimme katsoa, että noi vuosien lukumäärä vähenee ja vähenee. We are just like in the split second in the year 25. Ihan muutamassa hetkessä olemme vuodessa 25. So that's why let us use the energies of Aries very carefully and go now very occult ways into the Easter time ja kulkekaamme okkultisesti kohti pääsiäisaikaa. What Easter really is. It is telling about the soul which has conquered, which has completed some plan which is related to that how we actually rise away from the prison of the matter. Ja muistakaamme, että pääsiäinen kertoo aina meille siitä, kuinka me rikomme vankilan aineista. So dearest friends, we wish you beautiful Easter week. Me toivotamme teille mitä kauneinta pääsiäisviikkoa. And also I remind you of the programs that we are going to have. So tomorrow there is again, but now at 5 p.m. GMT, the Sacred Pentagram Full Moon Approach broadcast. Mutta huomenna meillä on kello 19. Ei, vaan kello 20 Suomen aikaa, tuo Pyhän Pentagrammin lähetys. And then 6:15 p.m. GMT, the pre-full moon for Aries meditation webinar. Ja sitten taas huomenna kello 21:15 alkaa tuo täyttökuuta lähestyvä webinaari. And then we have Aries full moon service, which is already starting 12:55 a.m. GMT here in Europe, the AM. Ja sitten tuo Oinaan täydenkuun palvelus alkaa kello 3:55 Suomen aikaa. So let us keep our line strong and lots of love to everybody and many blessings. Ja oikein paljon rakkautta kaikille, paljon siunauksia. And for tomorrow. Hear you again and see you again. And now namaste from Finland. Ja huomiseen namaste täältä etelästä.